聞こえたね。Successful. A few years ago, the BSAA received intel as to the whereabouts of Umbrella's founder. Yeah, maybe I'll find it. That's most of the time. Yeah, you.Jill and I were ordered by the BSAA's European headquarters to apprehend him. We accepted that mission in the hopes of uncovering some info that would lead us to Wesker. Chris to HQ, come in. We're at the target's location. Copy that, Chris. Move in and procure the target. Roger that. The satellite scan isn't showing anything out of the ordinary, but regardless, you should expect the unexpected. Understood. We're in. Let's move. Mua kiinnostaa se, että tuleeko täältä nyt niinku normit zombeja? Vai? Se näkyy. Okei. On vaan toi pistooli. Ja se on neljännessä slopissa. Onko tää sama kartano kuin Ressa ykkösessä? Joo. Mä katsoin, että toi portakko näytti tosi tutut. Pitäis sulla ihan sama kartano. Mikä meidän panostilanne on? Tuossa on kaksi laatikkoa, joten kummallekin yksi. Häh, sun tuli paskamaja. Sä voit ottaa tuon. Tuossa on vipu. What is it with this guy and cranks? He's a man of a fine taste. He's obsessed, that's what he is. No hyvä, ne vähän mollaa itseään tässä. Tähti. Ota sä vaikka toi. Toi niinku laskee. Dramaattinen ruumis. Eagle 6 to Nest. Do you read? We read you, Eagle 6. Go ahead. We found some men down. Judging by their wounds, it looks like they were physically assaulted. I figure they're probably Spencer's security. Lord only knows if I killed them. Roger that. We knew this mission wouldn't be a cakewalk. Use extreme caution. Täysin sama oven avaus kuin ykkösessä. Ah, joo, näköjään. Onhan siisti. Tämä ei täysin sama, mutta... En mulla oli sitä. Ihan tyypillistä. Hetkinen, pääsee. Kiitos, aulikko. Totta kai. Olis siisti, jos tää ois niinku silleen normi zombei palautelasta. Hei, tossa on tommonen. Näppärää. Tosi erilainen tää design, kun tää on tämmösiä ahtaat käytäviä. Tää on tää kartan. Tosi outoa pelaa Ressavi tossa tämmössä. Tää sen sijaan on tosi tuttu. Yeah. Okei. Okay. Tästä alkoi löytyä. Sieltä löytyy machine gun. Mä en varmaan suosia. Mä en BFM.
Vittu kun näitä saisi siirrytty nää aseet, no ne on pidi vammaisesti sloteissa. Mä pääsen hyppää täältä alas. Kind of takes you back, doesn't it? Raccoon City? Fortunately, yeah. Oliks mä nyt avaa ton oven? Mä olis täältä toisen puolella. You're not the only one. Joo, nyt mä saan ton oven alle. Ai, kiitos. Mä tuli just sopiva aikaa. Sinulla on password 1. Näköjään juu. Me valkattiin joku password 3 tuolla ylempänä. Okei. Okay. On syytä kuvitella, että on olemassa jossain password 2. Niin. Sulla oli se vihreä. Mm. Mä poimii toi. Se on tyhmää, näistä ei voi mennä molemmat samaan aikaan noista ovista. Niin. Aaaa! Tässä on nää, se on tämmönen dokumentti, mut siinä ei kyllä ollu mitään salasanaa täältä. Joo, mun mielestä mä kuvittelisin, et meet sitä jotain paperiliuskoa. This part of the wall is different. No. Niin, eli täällä jossain joku kytkin. Olisiko se kenties kirjahylly? Eiku pia. Aha, quick time event. No. Okei, okay. Tämä on vähän vaikea. Tämä on upea melodia. Ei vittu. Haluatko mä yritä? Ei se ole vaikea. No, okei. Okay. Chris katsoi, kun hänen parinsa keskittyi lujaa tämän upean melodian soittoon. Hän pisti kaikensa tähän tekoon. Tämä tulee olemaan hänen suurin saavutus koko uransa aikana. Vieläkö? Mitä? Jatka vaan! Mitä vittu me just tehtiin? Ihan kuuma. Mä en voi soittaa sitä. En mä voi soittaa. Mä voin soittaa. What? What? Mä voin vielä soittaa, jos mä haluan. I don't want. Näköjään Chris ei osaa soittaa pianoa. Onko se joku lore-juttu? En mä tiiä. Se on ainakin hauska, jos se ei. Mut joo, siinä piti niinku satunnaisesti tuli F-ää tai V-tä, mitä piti painaa. Eikö me just käytiin täällä, oli tähän vessa. Ah! Vitun. 5 sekunnin muistivaihtoja. No, eikö tää johtanut minnekään muualla? Oliko siellä vain se piano? Niin, vissiin me mentiin sinne vaan sen Crestin takia tyyliin. Näin. Meneekö se Cresti tähän oveen? Onko siellä joku samoin kolo? Joo. Mm.
Han on laittanut noi koirien noi haukunnat tohon taustalle, koska tää on se käytävä, mistä hyppää. Joo, niin onkin. Oh my god. Mä olin unohtanut sen. Pikukoilat. Tää on vissiin sun homma. Okei. No, mutta tää ei ollut mikään quick time eventti ollenkaan. Tuntuu vähän siitä, että kaikki noi aktiiviset asiat on delegoinut chillillä. Mä en tyyli tee mitään. No siihen tarvitsee niin kolme sanasta. Joo joo. Tästä löytäis se kakkosliuska. Niin se avaa vissiin ton seinän sitten. Jep. Proximity-bombeja, no se on hyvä merkki. Granaatteja. Otan yhden tommosen normia, yhden ihmisen työn. Okei. Okei, tossa on tietysti. Lähti. Täällä on PSG-1, sä varmaan haluut ton. Heat sensitive paper. Seitsemän. Tää on lukittu toiselta puolelta. Okei, saatiin räjähteitä. Jep. Otitko sä ne miinat? Joo, mä otin kaikki. Okei. Mä just niinku mietin, että mitä jos te sitten kehittäisit koiria? Niissä on kalterit niissä ikkunoissa. Koirat ei pääsi sen sisään vaikka ne haluis. Kuka soittaa pianoa? Kummitus. Näköjään. Pääseekö tästä? Ei voi päästä. Miltäs täällä? Käytinkö me täällä? En oo varma. Oliko tää se, mistä tulis se haulu? Tai ehkä ei. Tässä on tunne käytä. Että eri mestot. Ei kun olla, niin tää on joo. Tää on se paikka, missä... Okay. Olis haulukka mun mielestä. On tarkistan varmuuden vuoksi. Joo, katsotaan vaan. Joo, tää on se huono. Moi. Moi. Pitääks mä nyt mennä takaisin siihen, missä pienä on? Tuolla on ovi. Ei kun enää, sä kävit tuolla. Mitä tuolla... Kun ei toi johda mihinkään. Se on nyt soisapuolella. Mitäkö sä nyt sitten mennä? Niin, mä en tiiä. Katsotaan se varmuuden vuoksi. Jos joku... Vai kuuluuks täällä? Niin, käytiks me täällä? Joku käy käytti. Joo. Mikä tää kytkin on? Sitä se avas ne ylemmät. Tota olla. Okei. Okay. Niin tohon tarvii jonkun vivun. Millä pyöräyttää ton. Onko meillä joku semmonen jäänyt kattomat? Mitä? Se pieno soitto kyllä loppu. Eli kun mentiin sen lään. Hassu, kun tässä on nää dokumentit, mitä se ei sit kuitenkaan sitä salasana. Mikä meitä on jäänyt ohi?
on ihan... Mitäs kirjahyllyssä on, mitä ei. Musta tuntuu, että me ollaan vain missä tuossa salassa. Mä kyllä kerrosin kolmannen paperin, mut se ei... Se oli tyhjä paperiläiskä. Jaa, niin. No siihen varmaan tulee se kolmas salasana, mutta se vaan pitää sit... Hei, Vena, se on heat sensitive. Mitä se tarkoittaa? Pitääkö sillä tehdä jotain kuumennusta? Niin. Onko täällä jossain joku takka? Tossa on takka. Wow. Kato mua, mä käytin mun päät. Tadaa! Jep. Ei ole vielä toistaiseksi ollut mitään ammuttavaa, mikä on vähän jännä. Pitää vaan sit lyödä tohon. Umbrella. Logo. Voi, onks tässä jotain olennaistakin? Murhahuone. No se on toi ihan just kirjaimellisesti. Hei, kato! Joo, tuolla on tommonen tähti. Mä en oo ihan varma, mitä musta tästä. Onks sun pääs kenties joku vipu? Mä arvoistaa, että onks tää mitään tietoa kokematta. Mä näen ainakin tossa edessäni hyvin selkeän galleriin. Tai galleriin. Square time. Mä en varmaan voi tää mitään. Tossa mä näen tossa vivun. Pystytkö sä kiertämään jotenkin sinne? En. Ah shit. Se taisi olla siinä. Onks mun tarkoitus ampua? Lukko! Se lukko! Vittu! Mun täytyy kiertää ton. No se ovi on nyt auki. Joo, siellä oli se metalliovi, mitä sä yritit potkaista aikaisemmin auki. Joo. Mä nyt ammuin sen lukon auki, että sun pitäis pystyä mennä sieltä. Joo, ei mitään hoppuu. Meni ykkösellä. Se oli aika lähellä. Let's hope all the rooms aren't rigged like this. Ei hitto, miten juttu. Toi oli aika siisti, täytyy sanoa. Se oli ihan jees. Onneksi mä toisin huomaa se ove. Joo. Mä luulin, että sä pystyit kiertämään sun päästä, mutta... Mä en tajunnut, että se ei kytke sinne suoraan. Okei, okay, no mitä sieltä sai? Kaksi pisto... Joo, kaksi pistolin panosta. Niin, tai sellaista ammuslaatikkoa. Joo. Ja oikeastaan mitään muuta. Mä voisin hei heittää sun nää. Mulla on tosi paljon ekstra. Voi heittää sun tyyli yhdestäänkin. Take it! Yes. Se menee nyt sitten tänne. Tähän näin. Niin. Tässä on vissiin sama juttu, että toisen täytyy mennä siitä. Naudu. Okei, okay, joo, täältä on tää. Toi luuranko on aivan niinku täysin kohtuuttoman massiivinen. Se ei niinku... Se on kyllä valtava. Oh,
Co-op moment! What is that smell? I don't know. But I hope we don't run into whatever's making it. And when have we ever been that lucky? Konepistopanoksia täällä. Vaan sinun laatta. Jotakin mun ykkösessä on milloin. Sitä ei ammuta. Jaa, kuule. Varmaan sitä, että kohta tapahtuu. Siin jotain ölinää. Oi, saatana! No, no. Moro. Ei mennä backiin. Hei, ne miinat. Miinat. Mis mun miinat on? Tossa. Jahtaaks sua? En tiedä. Joo. Mä jätän näitä miinoja tähän. Jäädä siinä vaan ympyrähän. No. Joo. Koska? Molemmat miinat jätti vahingossa. Granaatteet ja ottaako se lämää mistä aseesta? Kyllä se otti tästä lämää. Mä alkoon. Ei, se tulee tänne. Koitetaan taakse. Kato! Miina tauko. Oliks? Joo, mitä se droppis? Okei, pistet. Jäi semmonen mörkä. Oliks toi niinku tehty ihan tätä chapterin varten vai oliks tommosia? Ei ollut tolla, se toi oli ihan uusi pomina. No niin, tietysti sitä. Aika paljon nähnyt laivaa. No, tossa on tommonen. Ja onko mistä tää hyötyä? Ups! Varoita se, mä en laitan sulle. MP, femma mihin mahtuu 100 ammusta. Kyllä, se on oikein. Okei. Se tais kuolla. Tää ei vissi johda mihinkään. Tänne vaan sitten. Eiku niin, nyt me ollaan näitten kaltaretten tää. Aivan. Se on puolella. Tässä on panoksia. Siinä on vähän enemmänkin ammuksia. Se on tommonen loputon stäkki vissiin tai jotain. What? Mä otin ne siit ja sit. Ei, se oli tommonen. Okei. Okay. Kaksi päällekkäin. Moro! Mennään pois. Pois. Yeah.
tää ei oo hyvä paikka. Hyvä. Oho. Se taisi vihastua. Oh! Mitä? Se hyppää oikein tulee kunnolla. Joo, ja se vissiin heitti jotain happoa luhun, kun se hyppäs. Onks se? Noista vaan. Se meni paljon mutkattomalle. No joo. Se melee tekee niin paljon lämää. Oh, mitä nyt? Mitä tällä kertaa? Missä se on? Onko se meidän yllä? Voi joo. Kyllä. Okei, se tuli suunta alas. No, vähän nyt se tähän suuntaan. Se on minun kiipus. Tää on hyvin vaativaa, mitä mä nyt teen. Jatko tosta ehkä. Hyvä idea. Mä voin tehdä näin, kato. On tommonen silmä sen selässä. Aika gross. Ottako se siitä eniten lamaa? Mä en just niin kanssa. Kyllä se tais ottaa. Okei, nyt se vuotaa verta se silmä toi vitun. Oh no! Toi oli mun moka, fuck. Kiitos! Nice! Uhu. Katsota silmää. Ihan vitu älä. Se flippas aika täpöä mun huulos. Mulla se rupes niinku et siit roisku verta tyyliin kun mä oon muistin sitä. Aika gross ajasta. Täällä olis tämmönen. Olkaa hyvä ja hyppäkää. Teen nää kaksi tyllyriä. Yes! Machine gun ammo. Jos korjaa. Aha, sit mä voin hypätä tonne. Okei. Olis sinut puolelle. Ja sit täällä on... Täällä on reitti alas. Onks tää nyt sit joku ovi, niin no, okei, okay, no ei. Juu, ei. Koska täällä on arkku. Mut siihen tarvitsee kaks, et sen saa. Koska mä oon tämmöön. Yes. Ah, joo, tuo. Joo, siellä on iso ruosteinen avain. No, okay. Suunnilleen yhtä iso kuin se lattiakin. Tai se arkun pohja. Loistavaa. Checkpoint. Check ja point. Oh no. Mistä se nyt tulee? Se tulee vasemmalta. Mennään tänne. Ota sä tai ei ota no, mä menin. Mä menen päälle. Mulla on yksi patrulla jäljellä, joten mulla on tulla käyttää tota asetta. Olis yks. Okei. Okay. Se tulee se. No. Joo. Tässä on tämmönen. Sä hattelet sen. Mulla, joo, mulla on tää tilanne käynnissä. Tota... Heittää mut ylös. Joo, tehdään näin. Sä varmaan voit stipaa sieltä. Oh no! No! Oh no! No mitä no, me no, tehtiin? No. Oh fuck me! Fuck, fuck, fuck. Okei, okay, juostaan. Siellä on toinen semmonen siellä. Oh, huomasin.
Ne on molemmat vierekkäin. Oh, ei peli, pitku. Saaks ammuttuu täältä? Mä täytyy tulla pitku. Jaa, oh god. Se on aika brutaalia. Aika rajutava delaa. Joo. No. No hei, mut nyt me tiedetään. Nyt me tiedetään, että siellä ylhäällä on. Me tiedetään, ettei mennä sinne. Sinne ei mennä. Sitten ei tule tuolta. Mitä sieltä tulee tällä kertaa? Samaa huttua. Ai, se hyppäs tuolta välistä. Ei kun nyt toi tulee tuolta ylhäältä toi toi. Jaa, eli se tulee silti. Joo, se on tossa välissä. Okei, mut jos me kiertää kerran ympäri ja mä heitän sut sinne ylös, niin pystyisikö sä slipaa? Joo, varmaan. Tai no ei mulla ole kauheasti niitä ammuksia enää. No. Olisit kuitenkin paremmassa tuliasemassa. Löllör menee nyt tuolla keskellä. Okei. Ai, niin, koska ne voi hyppää, niin ei se ole varmaan edes hyvä idea jäädä sinne. Ne on vaan pakko ampua tälleen. Missä on kalastaa? Tossa. Kyllä se niistä yhden. Älä poimi, älä poimi. Missä sä oot? Tää on toi hyppäys. Ei oo todellista! Ähä, mit? LOL. Oliks se siinä vieressä? Joo, ja sit mä painoin... Painoin nappulaa, niin se antoi sen granaatin sulle. Ja potkaissot sitä. Kiitos granaatista. Niin. Vitun hieno. Tää on kyllä. Vaan tässä, mennä. Tää nyt vaan niinku sit purstaa tää eka tästä. Joo, mä meinin samaa. Tartaa hän käsaa. Nää tulee molemmat. Tää on mekään samaa. No. Ei siirry pois tieltä. Miten ne tolleen tuli nyt? Onks niit kolmas jossain nyt? Ei varmaankaan. Hyvä. Mulla on toinen vielä. Meidät jos me kierrätään, paitsi jos me kierrätään liikaa, niin sit ne käyttää tota keskustaa oikoreittinä. Okei. Okay. Joo, voi joten varmaankin. Nikkel. Älä lataa! Chris, miksi? Come on, lyö! Oh, juoksi. Juu. Kamaa peli, kamaa peli. Kyllä.
matkua. Se oli hyvin hallittu. Oho, machine gun on. Kyllä. Okei. Okay. Niin täällä oli vissiin kans. Ai niin, jaa, siellä on se. Hurry! Come on! Come on! Hurry! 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 Aika pitkä chapter. Joo. Jill, are you okay? Aamulla erillään. I'm fine, but I lost most of my gear. Same here. Alright, try to find a way out of there, and I'll find a way to meet up with you. Copy that. Watch your back. Okei. Puukot on tallas. Flash grenade. Voi ei. Tuleeks täältä jotain? Ei, mä katsoin, että tossa on vihreä symboli. Keksi jotain. Ei vittu. Täällä on semmonen vittu mies. Ai jaa. Joo. Ihan kiva. Täälläkin kuuluu lotinaa. Joo, täälläkin on tommo. Ei, ket voi tietäkään sniikkaa ohi. Se tietää heti, missä mulla on. Aha, sä menet tuolla. Menenkö? Missä sä menet? Joo, mä oon täällä ylhään. Ai, moro. Ojele kätes. Ei kun ei sun tarvi. Siinä on iso hämähäkki. Hyi saatan. Niin muuten onkin. Me tarvitaan toi. Jee. Mistä on ylhäältä? Ei. Ja mä en oo varma mitä tää tekee. I can't move it. Ah, se nostaa ton. Aa! Kato mitä sen alla on. Joo. Okei. Okay. Sun pitää vissiin leikki kitenästä, vai? No vaikein tiiä. Hello! No, mikäs vaan. Hei, sinä siellä. Tule tänne. Hello! Mene sit heti alkuun. Nyt pudota. Siisti tarina. Okei. Okay. Onks toi nyt niinku neljännes? Toi on niin iso hämäkki, et sitä ei voi talloa. Ihan jep, se vähän häiritsee mua. Meillä ei ole aseita. Voiko sitä puukottaa? Voi. Ja niistä taas korea. No, siinä tapauksessa. Delicious. Okei. Okay. Jos ton alla oli jotain sälää, niin on vaan sit tämän alla. Paitsi me tarvitaan sit tätä varten kanssa joku vipu. Olettaa, että sitä voi edes pyörittää. Mm. Ehkä sitä ei voi. Onks tuolla keskellä jotain, mihin tää on sirpaleen vai mahdollista?
Mulla on nyt 3 flashkin on nyt. Se on ihan jäi. Oh no, mitä? What? Mikä se oli? Mikä oli mikä? En mä tiedä, mutta chill niinku kaatui jotenkin oudosta pohjasta. Tää huus. Aa. Mä en kuullu tätä huutoa. Joku, joku ihan ois ottanut jalastiin tuon vedestä tai jotain niistä. Aika gross. Mutta voi niinku investigaa. It served its purpose, but now it's broken. Täällä on, hei täällä on joku crank juttu. No ei, ei se oo crank, se on taas tommonen blokki. Se on sininen blokki. What? Ai sä laitat sen jutun siihen. Jokin just, jokin just laskeutui. Yeah. Okei, musta tuntuu, että tuolla liikkuu. Tuolta no. Tulee toinen tommonen. Joo, me tarvitaan se kränkki taas. Mä veikkaan, että se pitää hakea. Se tulee just sieltä. Se. Tosi. Mistäkään se vaan löytyy nyt? Joo, se on, mä oon siellä. Voiko se ottaa? Ei, mutta ei kun se sano, että se on rikki. Mä aa, okei. Okay. Onko tää sit joku toinen kräkki? Aika varmasti, joo. Tää on niinku sininen huone, niin se on varmaan sit se blue crank. Miks sieltä? Oho, no siellä on vihainen mies. Tuolla on kans tunneli. Oh no! Onks nyt 2? Ei, täällä oli joku zombi lattialla. Ah, okei. Okay. Se oli se, mikä tarras munkin. Joo. Ei no. Paitsi, tossa menee kyllä nyt tommonen mies. Mä löysin blue crankin. Okei. Okay. No se menee tonne, mutta... Ai, se tulee mua päin. Se on ihan siistii. Missä sinä liittyy? Mä menen tää. Oi, tää on toinen tämmönen. Niitä on 2. Okei. Okay. Nice. Oh my god. Ei! Miks mä yritän painaa mitään? Jaa, toi oli mun moka. Mä jostain syystä ajattelin, että itse ohi voi kävellä, mutta niillä on semmonen hevon paskaräpi. Ah, okei. Okay. Mut kun mä menin tota... Kun mä menin tätä pitkin, niin mä löysin sen sinisen kränkin. Paitsi täällä on varmaan matkan varrella vihu. Oh, Vena. Ne ei näe vielä meitä. Tässä voi periaatteessa pelaa Stellana. Okei. Okay. Toi itse hyvä tietää. Eli noilla vihollisilla on joku tämmönen field of view. Mä laitan tää mukku. Toi meinas tarvaa minuunkin. Okei, mutta tosta kartasta... Toi kun karttaa yllä, niin siin näkee, miten noi liikkuu. Kuva pysyy niitten takana. Ah, okei, toi kartta on superhyödyllinen tässä sitten. Jep. Suurimmaksi osaksi sen pitäis sitä päällä. Mut toi on vihreä valon tossa. Joo, mä en oo varmaan, onks tää se olennainen artikkeli. Onko täällä... Ai nekin on värikoodattu. Tossa kartassa. Joo, näköjään. Tuolla on... Toi sininen on tuolla nyt tuolla vasemmalla. Tää mistä on liikkuu? Vittu voi vastaan. Jep. Okei, no nyt voi käydä varmaan laittamassa... Tän tänne. Tuot tulee varo. Oo, se kiertää tosta. Holy shit. Kummas on agro? Mä menen alhaalta, silloin näkee. Come on. Ei se... No nyt se osas kippee. Se tulee... Mua päin. Sua päin. Joo. Sä voit olla viipumies. Okei. Okay.
Ei oo todellis. Zombi, pois! Met pois! Se on ihan sun kata. Jep. Okei. Okay. Tää voi onnistua. Joo, nyt. Mitä? Ei oo todellista. Ei vittu, se yrittää mennä pois! Et saatana mene! Mitä helvettiä? Ohohoho! No. Holy shit. Okei. Okay. Se niinku koitti valuttaa itseään sieltä hiljalleen pois. Toi oli hyvä twisti, mä en odottanut tota. Okei, okay, meillä on nyt tommonen shardi, laitaanko me sitten taas tänne? Vai pitäisikö meidän tappaa ensin toi toinen? No mä veikkaan, että se olisi fiksua, jos sen tappais. Eiku nyt on, siellä on toinen tullu jo. Oi hyvänen aika. Mä yritän ehtiä nyt tota. Täällä on arkku. Okei, okay, täällä on violetti. Okei. Okay. Elikkä tää on nyt sit. Tää on violetti, joo. Missä se se on? Se on meidän vasemmalla. Missä se vipu on? Tai se vipun paikka. Onks tuolla ylhäällä? En oo vielä varma. Onks se sussa kiinni se jätkä? Musta tuntuu, että jo. Se on täällä ylhäällä. Okei. Okay. Tota... Joo, mä en... Joo, se on sun perässä. Joo, se on musta kiinni. Mä en pääse sinne, voi paskut. Laittaa sen alas. Se hyppää alas. Joo, niin hyppääkin. Tota, miten mä pääsen? Joo, se on mun perässä, se on mun perässä, se on mun perässä. Tota... Mä kiipeen takas tonne. Mä menen sinne kränkille. Joo. Okei, sä avaat tota. Okei, mä ajoin itseni umpikujaan. Voi paskat. Mä saatoin delaa. Oh, mä pääsin, mä selvitsin, mä elän! Pääsitkö sä siitä? Joo. Joo. Okei. Okay. Ei ne voi kiertää. Se on jumis siellä. Mä hävän sitä niin hyvin, että se ei ois tajunnut mitä tuolla. Varo, varo, varo. Se on jossain kulmaskin. No joo. Mä näen sen tosta kartasta. Mä niinku näen silloin se kaa. Sillä on joku kävely. Animaatio käynnissä, mutta se ei pääse liikkeelle ollenkaan. Jos sä oot ihan niinku siinä kartan mukaan tuossa alareunassa, niin pääsisikö se irti siinä? Siinä, joo, tolleen just, noni. Ja nyt. No se onneksi kuoli ihan vaan tolleen. Joo. Sähti meiltä sen dramatiikan. Okei. Okay. Mikä meillä oli jäljessä? Sinistä, me käytettiin sininen purppura ja... Oliko se siinä? Eiku se oli se punainen, mikä me... Ai vittu! Tää! Aika ilkeä sälli. No. Hei, kato, sit sai muna. Syömisen. Sä tapoit sen, sä veit sen lapset. Niin, just vielä. Sä oot aika kaveri. I eat your babies! Okei, elikkä... Onks meillä vihreä jäljellä? Me ollaan, joo, koska me ollaan punainen, sininen ja vielä. Me ollaan käynyt. Mm. Missä vitussa se sit?
Se on varmaan... Musta tuntuu, että noi kaikki vivut on olleet aina ton laatan lähellä. Mm. Mulla on syytä kuvitella, että se olisi sen lähellä kans. Takasti me ylös kattoo vielä. Joo, täällä on aika paljon ylämaastoa tässä kohtaa. Täältä mä en taino. Okei, se on tää. Mä taisin ottaa... Oh, fuck. Ei, se on muski, ei. Oh, se on... Oh, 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 okei. Okay. Joo, mennään pois. Pitäisikö tätä alas vai tonne? Mä hajannutaan, katsotaan kumman perään se menee. No, toi... Mä oon tästä näin. No, mennään vaan. Ah, kato. Okei. Okay. Sit lähti agro. Se on varmaan suurin piirtein semmonen oma ympyrä, mitä ne seuraa siinä, niin sit jos menee liian kauas. On syytä kuvitella, niin. Se on ihan siinä sit. Joo. Se huomas. Tota, pääsääks sä kiertää si... Tiedätkö missä se vipun paikka on? Mut jos sen... Pääsisin tästä sinne ohi. Joo, no mä kierrän tässä ympyrää. Noin. Okei, se on kartan mukaan missä täällä. Joo. Laitan sen tähän näin alas. Mutta toi onkin mielenkiintoinen. Tossa ei oo tota läpikulkua. Se on vaan tommonen nurkka toi. Voi vittu. Älä tuu tänne, älä tuu tänne. En tuu sinne. Mä vasta ysin, että se oli umpikuja. Joo. Okei, eli tän pitää onnistua ykkösellä, tai muuten mä kuolen. Mut et kun siinä ei niinku, mä en tiedä, kato, mene sinne ja kato minkälainen se on se. Mä näen sen kartasta. Mm. Joo. Tää vaan pitää tehdä tälleen. Ne. No, pitää mennä siellä. Joo, super rohkee. Nyt. Oho. Okei. Okay. Se oli varsin sykähdyttävää. On joo. Ne on aika paljon panostanut tämmöseen random ylimääräiseen chapteriin, mun täytyy sanoa. Joo, siis tässä on ollut aika räätälöityä nää vihollisten kohtaamiset. Tää kuulosti Ressaa yks ääniefektiot. Mm. Eikö siinä ole just tommonen kaikumainen metallien kalahdus? Joo. Okei, saadaanko me nyt jotenkin meidän aseet takaisin? Mä en ollenkaan odota, että me saadaan meidän aseet. Ehkä todennäköisesti me saadaan pistlat, koska... Ah, mäkin luulisin, että saatais, koska olihan joku... Olihan Redfieldillä ja Jillillä ne pistlat siinä flashback-kohtauksessa. Joo, kato. Niin. Okei, okay, joo. Toin. Saanko se pistoli? Tossa on tommonen helakitti. Sun kannattaa ottaa toi. Joo, nyt tulee tää katsiin. Mun pitäis tulostaa paperi, ei me minuutti. Alright. Voi kuulua hetken tulostusääni. Okei. Okay. Niin kuin tulostuksesta yleensä kuuluukin. Okei. Okay. Ah, mä kuolen. En sentään. Vittu. Mun kävi samoin. Oh, toi kyllä. Mitä vittua? Ei, mä tiedä, se löi mut rikki. Holy shit. Toi vähän rankkaa. Tää oli tarpeettoman raju. Ai se voi olla toinenkin. Painetti.
Älä valita, chill. Nyt liikutaan. Come on, mä painan B-tä. Oh, come on. Mitä helvettiä? Mitä nyt? Wow, varo. Kiitoksia. Thanks. Ah, nyt tuli. Wow. Okei, jos on liian lähellä, niin sit se, että kanveesi. No come on, mä painoin veet! Varo. Nyt se on. Ihan pitää instantista painaa tyylistä, mitä siinä tulee, et se on niistä. Ah, kiitos. What? Tittu. Come on, peli! Oh. Kiitoksia. Kuka tää panoksi tää huoneessa? Ah, fuck. Come on, peli! Anna mun mennä! Ei! Ah, se oli liian kaukana. Mut joo, kirjahyllys oli panoksia. Mä huomasin tossa tappelun loppuvaiheessa. Tos, vittu tos pitää olla. Ei, come on, peli! No! Miten niin meille oli huono idea? Noni. Koitan lyö, ettei se tee sitä sulla. No! Sit se heittää joku hito kämmenen mua päin. Näin. Oho, toi on veskä. En mä halua sitä hiivaa. Mä oisin voinut roundhousea sitä äsken. Se on hyvä idea. Se on varmaan ainut tapa tehdä sen lämää, jos ammustus loppuu ihan täysin. Oh, nice. Come on, peli! Voi hyvänen aika. Ei paska. Kato mitä hevon paska, se työntää mut huoneen toiselle puolelle. Ja sit se niinku estää mua pelastamasta sinua. Toi. Mulle ei edes tullu mitään niinku, et tossa olisi voinut tehdä mitään, se vaan instantta. Joo siis, jos se osuu sun tolla ja sit kukaan ei tee sinne mitään, niin sit se vaan tappaa sut. No! Ei paska, se oli lähellä. Okei. Mä sain siihen pari hittiä sitten. Näköjään. Oh, come on. Mä en kyllä tota juttu. Fuck!
on ihan hevon paska liikkeet. En voi kauheesti nopeammin toteuttaa toivoa. Tosta on pakko mennä huomattavasti kauemmas. Heillä vaan itseasiassa, ei sun tarvi muu osuu. Oh, come on! Wow. Uppercut. Ei perkele peli. Ja nää ammukset on loppu. Joo. Odotas hetki. Oho, se ampu sua. Joo. Se niin vaan. Vittu toi väistää mua koko ajan toi jätkä. Fuck this shit. Tuo ammukset. Sinä paska. Oh, hei, jos se tulee mua päin. Vittu. Joo, mutta jos se tulee mua päin, älä ammu sitä. Siinä on pieni väli, missä sitä voi lyödä. I need ammo. Ignorant cretins. Varaudu kuuteen. Sitäkin niinku pidennetty. Ei kyl mun mielestä kaikki saattaa sitä samoin, mä muistin kopioi yhtä slaidi. Okei. You can now select Chill in Lost in Nightmares. Mulla tuli sama. Chris and Chill in extra figures. Professional mode. Niin, eli eikö se ole niinku mercenary mode, se professional? Jaa, niin en tiiä. Kun se oli erikseen niinku tohon Lost in Nightmares. Mitä se tarkoittaa? No,